Tänään katsellaan vähän kuvia mun vaatetyylistä, kun mä olin 12 ja 13-vuotias. Siis mulla on niin paljon kuvia tältä ajalta, ja tällä ajalla mä en siis vielä tiennyt mikä mun tyyli oli, ja mä en ollut yhtään kiinnostunut vaatteista tai muodista. Ja nyt tänä päivänä mä siis rakastan vaatteita ja muotia, ja mä en ikinä pukisi päälle mitään tällaista, mitä mä oon ennen pukenut. Aloitetaan nyt vaikka tästä ekasta kuvasta. Tässä oli siis mun everyday outfit. Tällä asulla mä olisin voinut mennä kaupunkiin. Anteeksi mitä? Ja mä en tiedä miten mun hiuksille tapahtui. Okei, seuraava outfit ei ehkä ole nyt ihan pahimmasta päästä, mut en mä kuitenkaan tykkää. Tälleen mä harrastin myös uintia, että mä käytin tosi usein seuraan paitaa. Sitten mä käytin melkein myös joka päivä lökäreitä, et tosi harvoin farkkuja. Ja totta kai nämä OG Addun 3-raitaiset verkkarit oli mun ihan top 1 lempparit. Ja kattokaa vaan noita upeita kenkiä. Tässäkin on yhdet mun lempparilökärit, näillä mä menin esim. Kouluun. Tällaiset liilat, aivan ihanat. Oi, tässäkin on niin ihana outfit, että ai että. Mitkä noi housut on? Tällaisella asolla mä menin kaupunkiin. Ainakin mulla oli farkut. Hiuksia mä en ole näyttänyt harjaavan ja meikkiä ei myöskään ole. Nyt riittää tältä kertaa. Moro!